Akkuautolta Juha, terve! Meillä tällä kertaa työn alla täällä tämmönen BMW iX40 sähkömalli. Autossa on eristysvastusvikaa ja vika on paikannettu tonne korkeajänniteakun takapäässä sijaitseviin korkeajänniteliitäntöihin, niin tonne johtosarjan puoleen kuin myös sitten akun puoleisiin pistokkeisiin. Sinne on kosteus hiipinyt liittimen väliin ja saanut aikaa hapettumaa, joka sitten alentaa eristysvastusta. Sitä on toki jo putsailtu vähän, mutta siellä oli melkoinen kerttuus hapettumaa päässyt jo syntymään tonne liiterungon sisälle. Tossa on vielä tiivisteet, millä tää liiterunko tiivistyy tuohon alumiiniseen akkukoteloon. Tuossa taustalla näkyy vielä uudet liitin rungot. Ne on täältä akun sisäpuolelta vapautettu ne liitinrungot irti ja sitten ne irtoaa tonne akun ulkopuolelle. Täällä meillä on sitten uudet johtosarjat noihin liitinrunkoihin, eli tuossa tää lyhkäisempi menee taka-ajomoottorille. Ja sitten tää vähän isompi hässäkkä niin tulee tuolta latausportilta asti, että siinä on DC ja AC latauskaapelit ja liitännät sitten. Täällä olisi nyt akku paikoillaan, uudet korkeajännitekaapelit liittimineen. Sitten nuo liitospinnat on laitettu lisätiivistettä, tuommoista kovettumatonta tiivisteainetta ja sitten suojavahaa noihin alumiiniosiin. Eli nyt korroosiokestävyys on aivan toisenlaista verrattuna niihin suojaamattomiin alumiinipintoihin.